keskiä ja ihmisten meidän näkökulmasta hassuille. Jalka menee poikki, mutta tässä tulee joku vaikeus. Jotenkin tieteellisempi näkemys maailmasta kuin vuosisatoja. Laitos ohjaa liikennettä. Ankara ajatteleminen sitten lisää tuota energian kulutusta. No uskottiin ainakin ennen, että ei juuri lainkaan, mutta uudet tutkimukset ovat muuttaneet tätä käsitystä. Älyllisesti haastavia tehtäviä tekevillä havaittiin stressihormoneiden tason kohoamista. Siellä on valmis. Classic. Haloo! Meillä on imelä syyspippalo. Syödään ulkon krapui ja tanssitaan zumba. Mä äsken lupasin juhlapuheessa. Nyt saa mun vanha lempiauto tuolta Kuusenalta lähtee Suomen autokierrätykseen. Sanoi. Kreikan vasemmistohallitus ei halua taipua kansainvälisten lainoittajien vaatimuksiin. Kreikka kuitenkin tarvitsee lainapaketin 7 miljardin maksuerän, voidakseen maksaa kesän aikana erääntyviä kritiikkiä Yle Radio 1 ykkösaamussa. Kuten esimerkiksi yksityisen terveydenhuollon tuki, niistä leikattiin. Ja tällä lailla on otettu mahdollisuuksien mukaan myös hyvät tulokset jo leikkauksessa huomioon. Perussuomalaisten ja sosiaalidemokraattien eduskuntaryhmien puhe. Thank you.
yläpuolelle, että se tukee loistua. Tutulle seminaarin näille ja Harjulle. Ja kyllä mä siellä Harjulla ihan Ninnan kanssa kuljeskelin ja hän mulle osoitteli niitä paikkoja. Tuossa se meidän talo, jolla pitkään siinä joka sana on hirveän mietitty. Siinä on ne horjumattomat jalat, jotka liittyy niihin saappaisiin eikä mihinkään korkokengillä töpsöttelyyn. Siinä on kahvia, siinä on lapset ja lisäksi siinä nainen muuttuu ihmiseksi. Minkälaista oli minun Rutisalo lopettaa? Tosi haikea, tosi haikea. Mä tein viimeiset hionnat siihen mökillä ja olin yksin siellä viikonlopun. Se oli aivan jotenkin, ei nyt, en toki yksinäni siellä itkenyt, mutta jotenkin säähän oli tosi lämmin ja ihana. Ja sitten mulla oli tosi nätti mekku päällä. Mutta tämmöinen niin kuin ulkokirjallinen tärkeä asia siinä, mutta että siitä jäi kyllä semmoinen niin kuin juhlallinen fiilis. Minna Rytisalo, mitä rouva C-romaanin? Lähden lentoja tuulista kiinni, mutta tavallaan mä niin opetin tässä itselleni, että myös tämmöinen toisenlainen työtapa on mahdollinen. Että voi lähteä kuvan. Joku haluaa sanoa, että kaikki naiset välttämättä tehdä käsitöitä ja toinen taas sanoo, että naiskysymys ei ole ainoastaan.